Apua, miksi tää on Neville, joka toi, kun mä en osaa pelaa. Semmonen 3 kattoja olisi hyvä, niin mun ei tarvi sävet. Viiva tipari! Missä se on se tyyppi? Ai! Ilkee! Älä oikeesti! Ai! Okei, vedetään yksi. Ei saa sanoa oikeesti. Haaste. 12 seconds later. Oikeesti, miksi tää kaikki on munkin pussa? Ai, karku! Ai! mä tiedän, että on huono. Oikeesti, on ihan epäreilu peli, kun mä en saa kunnon aseita. Mihin mä oon meno? Miten tää hyppää? Oh my god. No en mennä päästä ulos täältä. Siis eilen kermaviili vaan tiputti sen nuudelit johonkin. Ja nyt se tiputtaa sen puhelimen nuudeleihin. Mikäköhän saa näyttää mut niin huonolta, että kukaan ei halua tappaa mua. Ui, väärä suunta! Oho! Lol. Mä piti laittaa se eka tohon kohtaan, se trappi. Miks mä kuulen jonkun? Varmaan ton takia, että mun edessä on tyyppi. Siis missä se on? Sillä on kun 2 HP, jos joku pöllii sen, niin mä suutun. Eikö sulla ole materiaalia enää? Ai, sieltä tulee vähän enemmän väkeä. Missä se on? Missä se on? Mä en oikeesti... Ai. Niin. Oh my... Niin. Mä en osu mihinkään! Missä se on? Ai! Voitko... Kuinka monta kertaa mä voidaan puhua ohi? Mä lopetan haulikon käytön tätä menoa. Se on kauhean kaukana toi leijunta juttu. Jos mä vaan ihan kiltisti vaikka hakkaan tää alas. Mitä? Mitä? Toi varmaan sit saanut siitä tappoa tai mitä. Nyt moi dinosaurus. Äy, äy. 2 on tossa. Missä se 3 on? En näe 3. Ai, onko se täällä jo? Ai. Lopeta. Oh my god. Ai se istuu tossa. Okay. Oi! Mä kuolen tänne! Mene pois! Oikeesti! Mepeks. Mulla on joku juttu kädessä! Missä mun aseet on edes? Nyt se launchpadi... Paniikkirakennus. Se on mun 2 HP! Mitä? Mä oon... Ai. Ei se mä... Mitä mä teen tässä? Oikeesti! Paniikki! Vittu! Anteeks, mua suututti. Pizza on hyvä. Pitäisikö lähteä hakemaan pizzaa? Musta tuntuu, että Hyvinkäällä ei oo yhtään mitään. Säälittävä. Säälittävä. Vähän niinku minä aina. Anteeks. Toivottavasti se ei ollut kuka tuttu. Jos mä haukun jotain mun katsojaa, niin anteeks. Kossu, sä oot ilkeä mua kohtaan. Osaaks tää boostaa tai jotain? Tos, ei. Ah, tos, ei, kuolleks mä johonkin laavaa. Ai, ei saa tukkaa. Mene nyt johonkin suuntaan. Menepäs nyt, en mä osaa tämmösiä käyttää. En mä oo mikään hamsteri. Kuka siinä netissä on? No en kyllä tiiä. Sieltä se pamput. Siis oikeesti, siis Mikke, sä oot oikeesti Mikke ikinä mun striimeissä mua suututtaa. Siis ihan varmasti saisi jotkut kaljarahat, kun menisin kyltiin kai tonne johonkin Tampereen keskustaan, että antakaa rahaa kaljaa. Ai se, oh my god, se tuli sieltä oikeesti. Miksi se kuolee? Kiitos, kiitos. Hyvää pelastamista. Naapurit varmaan tykkää musta, ne luulee, että on joku pahoinpitely, kun mä huudan, että älä lyö mua.
Mitä mun mielestä tuntuu, että mun olisi pitänyt arvata toi? Voiko sieltä laueta? Hyvä. Ei hyvä. Laukee. Mä kuolen tän. Mä oon liian hidas tässä! Missä per... Missä se oli? Laukee! Laukee! Voi ei se siitä! Siis ää, siis äy. Miksei tää lau... Oikeesti, miksei se voi... No mikä kolo tossa muka on? Laukee. Laukee, laukee. Hyvä. No voi jumalauta! No kun se... En mä voi hypätä siitä, jos se pitää lauettaa ekana! Okei, okay, hyvä, me päästiin viimeksi tähän. Tässä... Ai, montakoa trappia tässäkin on. Hyppy. Ei päästä edes tohon asti. Vauhtia. Oikeestikko? Ei tää mene tästä! Pirse! Siis aku voi luoja, miksi sä teet näin tyhmän tästä? Ei, oi, miksi se lipsahti? Oikeesti, kun ei tää meinasin sanoa jotain ilkeätä. Yes. Hyppy. Ei tää jaksa hypätä noin kauas. Hyppy. Ei tää mahu tohon. Mene, mene. Ei. Sit tää tyyppi ei halua edes kuolla. Hyppy. Oi. Oikeesti tää lipsahti. Hyppy. Hyvä, hyvä, hyvä. Menestytään, hyvä. Nyt tän anteeksi, naisen pitäisi jaksaa hypätä tästä tohon seuraavalle. Ei tää, tää ei jaksa hypätä! Saaks tästä otettua jotakin vauhtia? Jäädään tähän seisoon, niin kaikki luulee, että mä edistyn. Kuinka paljon tästä voi peruuttaa, ja mä putoo! Ei tää jaksa hypätä tonne asti! Hyppy. Hyppy! Ei tää, tää ei hyppää! Mikä tätä vaivaa? Ränkytä. Ränkytin eikä hypänny. Ei hypännyt tarpeeksi. Hyppäsin liian huonosti selkeesti. Mua ei vastuttaa. Atsiu. Hyppy! Voitko? Oh my god, me luovutetaan. Mulla oli hauskaa jo enää.